Oletko ikinä käynyt Oulun yliopistolla? Ja jos et ole, niin suosittelen ehdottomasti käymään. Tänne saa kuka tahansa tulla. Ei tarvi olla opiskelija tai töissä. Ja itsekin täällä käyn harva se päivä syömässä tai kirjastossa tai muuten asioimassa. Jo pelkästään tämän kiinteistön takia kannattaa täällä käydä, koska tämä on valtava oppilaitos, jossa on eri vuosilta arkkitehtonisesti mielenkiintoisia osia. Ja täällä on paljon ihmisiä tietysti päivittäin ja tulevaisuudessa ehkä vielä enemmän, kun tänne muuttaa ammattikorkeakoulun yksikköjä. Ja se tarjoaa myöskin uusia mahdollisuuksia tutkimukselle, joka tietysti on meidän yhteiskunnan kivijalka, että meillä tehdään korkealaatuista tutkimusta, josta tulee innovaatioita, jotka sitten tuo meille vientituloja. Ja Oulu on teknologiakehityksen kärkipaikkoja Suomessa. Valitettavasti valtio on leikannut yliopistojen rahoja ja se näkyy myös Oulun yliopistossa. Mutta Oulun yliopistonkin taloutta voi parantaa lahjoittamalla sille rahaa. Yritykset ensisijaisesti tietysti lahjoittaa, mutta myöskin yksityishenkilöt. Joten sitä voi suositella. Tämä ei muuten ollut mikään maksettu mainos. En ole tuolla vielä töissä, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa.